olen Atse Rönnblad, Forecan toimitusjohtaja. Foreca on 1997 perustettu sääalan yritys. Tuotamme monipuolisia sääpalveluita median, teollisuuden, ammattikäyttäjien ja kuluttajien käyttöön. Foreca työllistää tällä hetkellä 3 maassa liki 40 sääalan ammattilaista ja menestyksemme perustuukin sekä meteorologian että tietotekniikan huippuosaajien yhdistämiseen. Meillä on ympärivuorokautiset ennustuskeskukset Suomessa ja Ruotsissa. Myös Venäjällä olemme saavuttaneet merkittävän jalansijan ja näkyvyyden. Ennusteiden pohjana käytämme kansainvälisiä säätutka, satelliittia, havaintoja sekä globaaleja ennustemalleja. Säätietoa jalostaa ja tarkennetaan edelleen Forecan omilla järjestelmillä ja 24/7 päivystävien meteorologien vankalla kokemuksella. Foreca syntyy visiosta uudistaa ja nykyaikaistaa sääpalvelutoimintaa. Heti aluksi hylkäsimme sääkattojen paperitulosteet ja ryhdyimme analysoimaan ennusteita suoraan tietokoneruudulta. Halusimme myös tarjota entistä tarkempia ja helppokäyttöisempiä sääpalveluita niin ammattikäyttäjille kuin ihan tavallisillekin ihmisille. Foreca-sääsivut ovatkin erittäin suosittuja Suomessa ja ulkomailla. Alusta asti oli toki selvää, että Suomi on liian pieni maa kasvavalle kaupalliselle sääpalvelulle ja kansainvälistyminen on tärkeää. Tuotekehityksessä yksi lähtökohta meillä onkin säätuotteiden kansainvälinen jakelu. Suurin osa Forecan tuotteista on lokalisoitu yli 40 kielelle ja kulttuurille. Nykyään lähes puolet liikevaihdosta tulee ulkomailta. Forecan ennusteet parantavat 10 miljoonien elämää päivittäin. Kehitämme jatkuvasti ennusteiden osuvuutta ja uusia tuotteita loppukäyttäjille. Toiminnan periaatteita on joustavuus ja aito asiakasläheisyys. Olemme aktiivinen osallistuja erilaisissa kotimaisissa ja kansainvälisissä tutkimusprojekteissa. Hyödynnämme tutkimustuloksia asiakkaille tarjottavissa lopputuotteissa ja kehitämme niitä edelleen vastaamaan asiakkaiden vaatimuksia. Ennusteiden laatu on meille tärkeää ja vaikka on tosi hyvä saada ihmisiltä palautetta, niin meidän täytyy kuitenkin tietää myös ennusteiden laadusta muuallakin maailmassa. Ja niin me tarkkaillaan sitä sitten kaikkia erilaisia laskelmia ja ennusteita, että mikä niistä parhaiten pitää. Ja jatkossa kun kehitetään jotain uusia laskelmia, niin voidaan niitä sitten vertailla myös näihin jo olemassa oleviin. Foreca tarjoaa aidosti yhden luukun palvelun. Monikansainvälinen yritys saa maailmanlaajuisesti kaikki paikalliset säätiedot meiltä. Lopuksi kiitokset Raadin jäsenille palkinnosta. Mennyttä säätä on helppo kaikkien ennustaa, mutta tulevaisuudessa on vähän vaikeampaa. Joskin aika helposti voi sanoa, että uuden maan yrittäjän 75-vuotisjuhlissa on luvassa vähän kosteita, mutta auringonpaisteista keliä ja tietysti vähän myötätuultakin.